Nämä lapset tulee olemaan viimeiset lapset, jotka muistaa tietokoneen semmoisena loistavana boksina, jonka ääressä istutaan. Ne tulee kasvamaan semmoiseen maailmaan, jossa kaikki asiat on tietokoneita. Ja, yksi asia, mistä me ollaan tosi huolissaan, on se, että jos me kasvatetaan vain kuluttajia, ei sellaisia ihmisiä, jotka pystyy luomaan tietokoneilla asioita ja käyttämään, käyttämään teknologiaa niin ongelmanratkaisun välineenä. Joo, ja ehkä just se, että paljon puhutaan nyt siitä, että lasten pitää osata käyttää vaikka iPadia ja sitten tuodaan ne kouluihin niin sitten me saadaan lapsia, jotka osaa käyttää iPadia, että tavallaan se mittaus, mittausasia siinäkin tulee.